Säästä aikaa, rahaa ja ympäristöä kehittämällä, testaamalla ja kouluttamalla tämän päivän tekniikoilla. Mevea Oy tarjoaa asiakkailleen edistyneet simulointiohjelmat ja ratkaisut niin tuotekehityksen kuin käyttäjäkoulutuksen tehostamiseen. Toimintamme perustuu dynamiikan reaaliaikasimuloinnin ja virtuaalisuunnittelun erikoisosaamiseen. Tuotteidemme sovellusmahdollisuudet ovat lähes rajattomat. Tarjontaamme kuuluvat simulointiohjelmistot, mallinnus- ja analyysipalvelut sekä kokonaisvaltaiset simulaattoriratkaisut. Herätä siis tuotesuunnittelusi henkiin yhdistämällä CAD-kuvat fysikaalisiin ilmiöihin tai kokeile villeimpiäkin ideoitasi testaamalla suunnittelemaasi tuotetta virtuaaliympäristössä. Tutustu asiakaskohtaisesti räätälöitävissä olevaan tuote- ja palveluvalikoimaamme verkkosivuillamme ja ota yhteyttä alan edelläkävijään.